sinne. Säikytät kaikki. Aku, säikytysmittareissa viisari tuskin värähtää. Aha, näin on. Sä et kyllä säikäytä ketään, kun oot kuin iso punainen pupu. Pupu? Mitä tuolla valkan? Hiiriteatterissa. Kaikkia on, mutta ei kepposia. Jos talo olisi, niin olisi mausteita. Kirkkassa kaikkea. Onko jotain praa? Joka vuossa ne juttu. Marinaa, mutta ei toimintaa. Onpa surkee konejoukko. No, tänä vuonna on toisin. Mikki Hiiri kokee yllätyksen, mutta sitä täytyy odottaa keskiöön. Nyt siis Hiiriteatterin Halloween. Valkosipulit esiin ja valmiina värisyttävimpään. Tässä tulee Gravy Mikki Halloween-tarinan myötä!